No Leena on hyvin ulospäin suuntautuva ja avoin ihminen. Ja hänen kanssakäyminen on sujuvaa, hyvä englanti. Ymmärtää työn päälle, erittäin huolellinen. No ehkä hiukan liiankin huolella, että mennään pikkutarkkaan asioihin, mutta niin ei ole huono asia ollenkaan. Jakson pituus oikeastaan se 4 viikkoa, niin se on riittävä aika. Aina se loppuu kesken, se on niinku ihan varma, että hei, saatte nämä viimeiset viikkoa, niin se on aina. Joka kerta tullut vastaan. Mutta sitten kun miettii sitä pidemmän, niin se aika on ollut riittävä kyllä. Et ollaan saatu aika paljon asioita käyty läpi ja tehty sen erityyppisiä töitä. Joo, eli Novatalentin yhteistyö on, se on oikeastaan hionnut tosi hyväksi. Hioitunut. Eli he kyselee aikataulua, koska mahdollista. Se sujuu hyvin ja muuten Novatalentti hoitaa kaikesta kaikki muut. Eli soittaa asumiset ja kulut ja muut tämmöiset vastaavat ja ottaa selvää. Ja ainoa mikä meidän vastuu on, niin harjoittelijan kanssa työskentely. Ja yhteistyö on oikeastaan sujunut todella hyvin.